Kaisa moi. En käy kiinni vastaan. Soittelen takaisin. No moro! Eikö mä tuossa ajattelin, että muistaaksä mua sieltä Joensuun talvipäiviltä? Niin, kun meillähän oli siinä sit jotain säätöä. Siis niiden takkien kanssa. Kun sähän olit siinä niinku kadottanut omas, ja kun mäkin olisin kyllä lainannut omaani sul, mutta sekin oli aivan oksennuksessa. Niin. Mut ois kyllä kiva nähdä vielä uudestaankin. Vaikka just sit ensi talvipäivillä. Turussa. Soolin talvipäivät Turussa 20-22. helmikuuta. Ilmoittautuminen paikallisen ainejärjestyksen kautta tai osoitteessa tp2015.fi.